Tervetuloa sateiseen Suomeen ja kesämökille. Mitä oliskaan juhannus ilman vesisadetta ja huonoa säätä? Tervetuloa uuden videon pariin. Ja tällä videolla mä näytän teille helpon, nopean, yksinkertaisen ja halvan, varmaan halvimman ja helpoimman tavan, miten sä saat mökilles sähköt. Kyllä, sähköt. Sähköä tarvitaan nykypäivänä moneenkin asiaan. Puhelimet ja kännykät. Joo, mennään videon pariin. Tosiaan ollaan mökillä ja on tänne asentanut helpon ja edullisen aurinkosähköjärjestelmän. Nyt saadaan puhelimet ja kamerat ladattua ja mitä nyt tollasta pientä nykyihminen tarviikaan. Tähän mun setuppiin tää on nyt vaan yksinkertaisimmillaan. Ja tähän hän voi lisätä sitten inverterin, jos haluaa vaikka ihan mikroaaltouunin tai pölyn imurin tai mitä nyt mökillä mahtaa itse kukin tarvita, niin voi sitten lisäillä oman maun mukaan, mutta tällä systeemillä saa jo kaikki LED-lamput ja LED-nauhat, jos haluaa LED-nauhoja vaikka viritellä tonne ulkoterassille tai mitä vaan tänne sisällekin, valoja ja muuta, niin saa hyvin toimimaan. Sekä kännykät latautuu, kaikki mitä nyt USPilla saa ladattua ja tehtyä, niin toimii tällä mun järjestelmällä. Ja siihen sitten tosiaan vaikka ihan sitten kompressori, 12-volttinen kompressori jääkaappi vaikka, niin saat mökille jääkaapin, se toimii ja vaikka nyt mitä nyt vaan. Eli tuolla takana nyt jo vähän näkyykin, jos nyt sieltä nyt mitään näkyy, niin siellä on 100 ampeerinen Wattcyclen litium-akku, Bluetooth-versio, ja se on vielä tuolla erikoinen matala versio, eli se on tällainen underseat-akku, eli erityisesti suunniteltu matkailuautojen etupenkkien alle, eli se on matala versio, joka mahtuu sitten paremmin sinne matkailuautojen etupenkkien alle, kun se on matala. Ja siinä mulla on tossa nyt, mulla ei ole vielä katolla toi aurinkopaneeli, vaan se on vielä tossa mökin takapihan seinää vasten. Tälleen näin. Siellä on 2/4 pultattu kulmaraudoilla, tai paneeli on kulmaraudoilla pultattu 2/4, miten nyt vaan. Ja se on nyt tollanen systeemi. Hyvin yksinkertainen. Se oli tarkoitus nostaa katolle, mutta sitten mä mietin, että miksi mä sitä katolle turhaan nostan. Mähän saisin vaikka isoilla saranoilla sen noista 2/4 tohon seinään. Se mahtuisi tohon väliin. Ja sitten vaan toiselle puolelle 2/4 jalat tänne näin. Siinä tulisi sellainen ikään kuin pieni katos tohon. En mä nyt mitään katosta siitä ole varsinaisesti tekemässä, mutta se, niin kun sen saisi siinä osoittamaan taivaalle, ja siinähän kun olisi saranat tuolla seinään, niin sitä voisi vähän ohjata pikkusen sitä suuntaa. Niin varmaan tein semmosen, niin ei tarvitse tonne katolle kiipeillä, tuolla vanha peltikatto, joka vaatii uusimista kuitenkin, niin ei tarvi sinne sit ruveta porailemaan tai kiinnittelee mitään juttuja. Ja silleen, saishan se nyt varmaan jollain koriliimallakin sinne kiinni, mutta ei se. Se on vaan paljon helpompi, kun ei laita sitä sinne katolle. Ei se siellä se ei sen enempää, sen paremmin lataa kuitenkaan katolla kuin tässä sivussa. Että semmonen systeemi, ja piuhat menee suoraan seinän läpi tonne. Meidän pitää tuolla on aika huonot nuo ilmanvaihtoräppänät tuolla möksässä. Saunan puolella on. Tähän on tällainen, että toisella puolella on sauna ja toisella puolella on pieni tupa. Hyvin yksinkertainen mökki, niin saunan puolella on kyllä toi
ilmanvaihto, mutta tuolla tuvan puolelle ei oikein ole ilmanvaihtoa, niin samalla kun ilmanvaihtoräppänä sinne tehdään, niin tehdään noille piuhoille sitten toi, mistä ne piuhat nyt menee, niin tehdään siihen vähän parempi läpivienti. Et nyt se on vaan toistaiseksi, menee vaan suoraan reiästä sisään. Sitten on MPPT lataussäädin. Toi on ihan tommonen halvimpia versioita, mitä voi saada. Siinä ei ole mitään Bluetoothia ja se on erittäin rasittava käyttää. Siinä on pieni, hyvin epäselvä näyttö. Ainoastaan 2 nappulaa, jolla pitää sitten yrittää navigoida pitkin menuvalikoita ja siitähän ei tule yhtään mitään ja hermo menee. Toi on nyt vaan testikäytössä ja ilmasiksen kaverilta sain ja ei mene jatkoon ja se menee ensitilassa vaihtoon ja sinne tulee Victronin Bluetooth Smart Solar MPPT lataussäädin. Ne on luotettavia ja helppokäyttöisiä sen Android tai iOS-applikaation kautta. Noita ei kyllä hullukaan navigoi tai ei noista saa mitään selvää, ne on ihan. Voin sanoa, kun Victronin Bluetooth-laitteisiin tottuneena, niin voin sanoa, että ne on aivan järkyttävän hankalia ja monimutkaisia käyttää, että ei ole ihmekään, että joillain ihmisillä on ongelmia näiden laitteiden käytön kanssa ja niiden niin kuin ymmärtämisessä, kun laitteet on tollasia, niin en yhtään ihmettele. Suosittelen Victronin Smart Solar lataussäätimiä ja muitakin noita aurinkosähköjärjestelmiä kaikille. Victronilla on tosiaan Blue Solar sekä Smart Solar lataussäätimiä. Blue Solarissa ei ole Bluetoothia, siinä taitaa olla ainoastaan Bluetooth-valmius, että siihen joutuu ostamaan erikseen sen Bluetooth-vastaanottimen, joten Smart Solar MPPT-säädin on se, mitä suosittelen kaikille, suoraan se Bluetooth-versio, Smart Solar. Mutta tämä on tosiaan nyt kaikista niin kuin yksinkertaisin setti, millä saa laitteet hyvin mökillä toimimaan ja tämähän on siis tuttu asuntoauto puolelta, matkailuauto karavan puolelta, eli ihan mennään täysin samalla systeemillä kuin asuntoautoissakin. Joo, tosiaan tässä mulla on joku ongelma, että tää ei nyt edes lataa, tää alussa latas vähäsen, mutta senkin se teki silleen pätkittäin. Ja sit kun nämä on niin epäselviä, niin en mä saa tosta selvää, että mikä siellä on niinku ongelma, milloin se lataa, milloin se ei lataa ja jos se lataa, niin miten paljon se lataa ja aivan niin kuin täysin epäselvää, että mä oon aivan pimennossa, että mitä ton laitteen sielun elämässä tapahtuu vai tapahtuuko siellä yhtään mitään, että Victronilla se on helppoa, mä niin kuin ymmärrän sen selkeästi, missä tapahtuu ja mitä tapahtuu. Tapahtuuko akussa vai paneelissa vai missä niin kuin tapahtuu mitä. Mutta asetukset olen kyllä saanut sinne ihan litium-asetukset, sekin oli erittäin hankalan oloinen ja sellainen epävarma. Mä en ollut yhtään varma, että meneekö se nyt näin, mutta meni se niin. Ja litium siellä nyt Lifepa lukee nyt tuolla näytössä ja voltit se näyttää oikein ja näin. Lämpötilankin se näyttää, mutta virta tulee, akussa on virta ja virta tulee tänne tupakan sytyttimeen. Ja tässä on sulakerasia ja se puoli niin kuin toimii, toi virtapuoli toimii siinä mielessä, että säädin ei vaan nyt jostain syystä lataa mitään. Ja aurinkopaneeli on uusi, Kärkkäiseltä ostettu. Mikähän se merkki oli? Bright, olikohan se, ei se ollut, se oli Jyngli 400 wattinen. Makso 59 € taisi olla hintaa alennuksessa. OVH oli 79 €, eli erittäin halpoja, mutta tarpeeksi tehokkaita half-cut-paneeli kuitenkin. Eli se half-cut-paneeli tarkoittaa sitä, että se paneeli on jaettu 2 osaan. Keskellä menee vähän paksumpi raita. Siitä näkee, että on vasen ja oikea puoli erikseen. Ja toinen puoli niistä saa olla varjossa, mutta sitten se toinen puoli edelleen lataa.
Eli sitä se tarkoittaa se half cut, että siinä on vähän niinku 2 paneelia yhdessä. Ja se on silleen varjo, jos on niinku asuntoautolla vaikka ajelee, niin jos toinen puoli jää parkissa varjoon, niin sitten se toinen puoli kuitenkin vielä lataa. Ei mitään sen erikoisempaa. Ja tosiaan akkuna mulla on täällä Wattcyclen 100 ampeerinen litium-akku. Mulla on linkit tuolla videon tiedoissa. Tää video on tehty yhteistyössä Wattcyclen kanssa. Ne lähetti mulle akun esittelyä varten. Underseat battery lukee täällä, eli tosiaan se matala versio. Et jos sulla on ollut vaikeuksia löytää matalampaa litium-akkua, niin Wattcyclella on Underseat battery. Tän korkeus on 190 milliä tän akun. Eli 19 senttiä, että käypä mittaamassa oma asuntoauton penkin alunen, että mahtuuko tää. Näitä löytyy eri kokoisia akkuja tietenkin Wattcyclen nettisivulta. On Bluetoothilla ja ilman. Ja sitten venekäyttöön vielä erikseen Marine-akut, jos sähköperämoottoria vaikka käytät. Mä aion testata tätä toisella videolla myöskin sähköperämoottori käytössä. Meillä on tollanen pieni, nyt en merkkiä muista, ihan perus halpis perämoottori, sähköperämoottori, olisiko jostain puuilosta tai jostain, niin koitan, että miten uistelut sujuu 100 ampeerisella ihan perus litium-akulla, jota ei ole siis suunniteltu eikä suositeltu perämoottorikäyttöön, mutta mä aion sen kokeilla ja sittenhän se nähdään, että onks niistä niin kuin sähköperämoottorikäyttöä. Mä en varsinaisesti itse tiedä, mikä varsinainen ero niissä on, muuta kuin ehkä sääsuojaus, eli parempi vesisuojaus ja tommoset niin kuin fyysiset jutut, mutta mä en tiedä, että mitä mä kattelin, niin olikohan 100 ampeerinen BMS näissä kuitenkin molemmissa, että vaikka olisi sähköperämoottoriakku, niin siinä on silti se samankokoinen BMS, että mä en tiedä, käyttäytyykö se BMS sitten jotenkin eri tavalla niissä venekäyttöön tarkoitetuissa vai ei, vai mikä niissä on se ero, se ei ole mulle selvinnyt varsinaisesti. Kokeillaan, miten tällainen perinteinen perus litiumakku pärjää tuolla venekäytössä, niin sellaiset pikku uistelut. Katsotaan, että miten se akku sulaa siinä, eli virta laskee käytön myötä. Mä kattelen tässä just Wattcyclen nettisivua eu.wattcycle.com, niin täällä tämä sama Underseat battery, Bluetoothilla varustettu 100 ampeerinen 12 voltin litium-akku, se on tällä hetkellä 229 €. Sitten tuolla on esimerkiksi 314 ampeerinen Bluetooth-akku, 609 €. Et tollain 300 ampeerin akku alkaa olemaan sit jo aika hyvä. Et muistakaa näissä litium-akuissa, monetkaan ei tiedä, ne vertaa näitä aina johonkin lyijyakkuihin tai AGM-akkuihin, noita ampeereita, ja sitten sen mukaan ne vertaa myös hintaa. Lyijy- ja AGM-akuissa sä et voi periaatteessa käyttää kuin noin 50% siitä kapasiteetista. Et jos sulla on 100 ampeerinen AGM-akku tai lyijyakku, niin ei sulla ole siinä 100 ampeerisessa akussa kuin 50 ampeeria käytettävissä. Koska sit se alkaa tekemään tuhoja sille akulle. Kun taas litium-akuissa sä voit käyttää 100%, no sanotaan 90% on turvallista ja suositeltavaa käyttää. Eli sulla on se periaatteessa koko 100 amperia käytössä, kun AGM- ja lyijyakuissa sulla on vain 50 amperia siitä 100 amperisesta käytössä. Ja nyt kun sä alat sitten laskemaan siitä niitä euroa per ampeeri hintaa, niin ei se olekaan enää nuo litiumakut niin kalliita. Sen lisäksi lyijy- ja AGM-akuilla ei ole niin pitkä elinikä kuin litiumakuille luvataan. Mähän en voi tuosta eliniästä mitään mennä omakohtaisesti sanoa, koska mulla ei ole litiumakkuja ollut kauaa käytössä. Ja ne on hienosti toiminut kaikki mun litiumakut aina kun mulla on litiumakku ollut, että mä en voi, no mulla on sanotaan, että vuosi käyttökokemusta, niin ei siinä niinku
En mä voi sanoa, että kestääkö ne kauan vai ei. Mutta mitä nyt luvataan, niin paljon enemmän latauskertoja. Ja sitten kun sä senkin myös sen latauskerrat, eli odotetun eliniän lasket myös siihen mukaan, niin litium-akku vaan on kaikin puolin, se on halvin versio. Mä poimin täältä vielä esimerkiksi 200 ampeerinen 12 voltin litium-akku, jossa on 200 ampeerin BMS, eli tehokkaampi, tuplastikin tehokkaampi BMS, eli semmonen niin kuin aivot. Tuolla on aivot tuolla, joka säätelee sitä latausta ja purkua, niin se BMS, Battery Management System, niin se määrittää sen, että kuinka paljon sä voit antaa ja ottaa sieltä virtaa, koska se menee aina niiden aivojen läpi. Niin 100 ampeerisella BMS:llä voit ottaa sieltä 100 ampeeria. Ja 200 ampeerisella siellä voit ottaa sitten 200 ampeeria. Et se kannattaa myös pitää mielessä sitten. Niin tää 200 ampeerinen litiumakku tosiaan 200 ampeerin BMS:llä, niin se on 415 €, jos joku tarvii tehokkaampaa BMS:ää. Et se kannattaa miettiä, että minkä tehoisia laitteita aikoo sit käyttää, niin vähän katsoo sit BMS:n tehoa. Tämmösiä tosiaan linkit on tuolla videon tiedoissa. Klikkaa sieltä linkistä Wattcyclen sivulle. Saat sieltä myöskin alennuskoodin Hungry Camper. Ja sillä Hungry Camper alennuskoodilla saatte 8% vielä alennus noista hinnoista, mitä äsken kerroin. Esimerkkihintoja. Eli tosiaan, tää on niinku miten voit helpoiten saada mökille sähköt. Aurinkopaneeli ulkona, seinästä läpi piuhat. Piuhat tulee tästä, menee lataussäätimeen. Piuhat menee tuosta, punainen ja musta. Ja sitten sieltä tulee toiset piuhat, jotka menee akkuun. Plussa ja miinus. Ja sitten akusta lähtee plussa ja miinus Temu-sulakerasiaan. Tossa menee miinuskaapeli ja tuolla on pluskaapeli. Se antaa virran tälle sulakerasialle. Ja sitten sulakerasiasta otetaan toi pois. Sulakerasiassa, tää on nyt 6-paikkainen sulakerasia, niitä on myös 12-paikkaisia. Mulle tulee Hymeri esimerkiksi 12-paikkainen. Niin riippuen nyt kuinka paljon laitteet sul tulee, niin meille riittää tänne helposti tää 6-paikkainen. Ei tänne varmaan edes enempää tuukaan kuin tää yksi. Ehkä toinen saattaa tulla. Tämäkin on Temusta. Tällainen tupakansytytin laite. Sinne saa lisälaitteita sitten tuohon toiselle puolelle ja toisella puolella on USB-t. Tässä tuli piuha mukana. Siinä tuli itse asiassa sulakekin mukana. Plussa menee tonne ja sitten täällä on nämä miinusportit. Ei ole väliä mihin laittaa miinukset, nämä on kaikki samaa miinusta. Sulake siinä. Ja sitten tässä on vielä hyvä se, että jos sulake poksahtaa, tässä on nämä punaiset pienet polttimot, niin jos sulake poksahtaa, niin siitä syttyy sitten kumman puolen sulake nyt onkaan palannut, niin valo syttyy palamaan, niin näkee heikkosilmäisetmätkin, että sulake on mennyt. Tää on siis yksinkertaisin ja halvin ja helpoin tapa, miten sä saat sähköt sun kesämökille. Laittele niitä sulakkeita vähän joka väliin varmuuden vuoksi. Pää on-off kytkin aurinkopaneelin plussapiuhaa huoltoja varten ja muuta, niin saat sitten katkaisijasta lataukset pois ja näin. Mut tää on yksinkertaisin, edullisin, helpoin. Tää on sama systeemi kuin asuntoautoissa ja asuntovaunuissa. Jos se toimii siellä, miksei se toimisi tässä? Hyvin toimii. Ja onhan se nyt kivaa mökillä olla, kun saa radiot ladattua, kuuntelee sit puhelimesta radioa tai mistä vaan ja Bluetooth-kaiuttimet saa ladattua ja sitten on tällaisia ladattavia LED-lamppuja. Nääkin saa ladattua kivasti.
Sitten tosta mä laittelen tänne vähän ledinauhaa tietenkin, vilkkuvaloa, diskovaloa, saa vähän kun on täyteen ladattu Bluetooth-kaiutinkin, niin ai että kun humppa soi. Ja tämmöstä, ja en tiedä tuleeko tulevaisuudessa sitten ihan vaikka kompressori jääkaappikin saa lonkerot ja makkarat kylmää. Kyllähän se jääkaappi olisi kiva. En tiedä, laitanko kaasu jääkaapin, mulla jäisi Hymeristä kaasujääkaappi ylimääräiseksi, että vetäsenkö sen tänne näin, vaikka tonne pihalle jo. Tossahan meillä on tollanen kaasukäyttöinen hellalevy. Toi nyt on 2-paikkainen. Ja ihan grillikaasu tossa noin vaan. Tosiaan noin Wattcyclen akut. Hyviä akkuja, niitä on testejä nettipullolla. Niitä on myös Will Prowse purkanut, tutkinut, hyväksi todennut ja näin poispäin, että ei mitään. Tää on nyt 3. litium-akku, minkä mä esittelen mun kanavilla. Ne on kaikki erittäin hyviä, sellaisia merkkejä, joihin itse pystyn luottamaan ja luotan ja tykkään. Ja tosiaan tässäkin on sitten toi applikaatio, kun se on tosiaan Bluetooth-akku. Aina kun on Bluetooth-akku, niin siihen tulee sitten applikaatio. Ja tosiaan se applikaatio on sitten tämmönen Wattcycle. Tosta Bluetooth kun on päällä, niin tosta se löyti. Yhdistetään. Nyt se yhdistää. Ja noin. Siinä on akku. 41%. Siellä ei ole nyt mitään latausta eikä mitään menossa tosiaan. Tää Wattcyclen applikaatio on suhteellisen yksinkertainen niin kuin verrattuna ehkä Litimen tai Power Queeninkin applikaatioon, niin niistä 3 tää Wattcycle on ehkä yksinkertaisin, mutta siltikin täysin riittävä. Tuolta näkee esimerkiksi kennot. Mitään kulutusta eikä latausta siellä ei nyt oo. Lämpötila 19,2 Celsiusta. Akun lämpötila siis. Siitäkin näkee vielä kenno 1, kenno 2. Tai siis siellä on kaksi anturia. Ja sitten toi BMS ja sitten ympäristö. Ja asetukset saa tuolta. Yksi huono puoli tässä on, mä en ole löytänyt täältä, että mistä saa Fahrenheitit muutettua. Täällä on ilmoittaa kaikki Fahrenheitteina nuo lämpötilat, että mä en tossakin minimi charge temperature 32 Fahrenheitia. Mä en ole löytänyt mistään, että mistä tää vaihtaisi celsiukseksi. Että jos joku tietää, niin kommentoi alle. Mutta tämmönen. Tää oli nyt tämmönen lyhyehkö esittelyvideo, miten saat kesämökille sähköt. Kyllähän tää nyt kun ton akun tonne sai kiinni äsken tossa aamupäivän ajan tusailin tonne noin, niin nyt kun saa kännykät laturiin ja näin poispäin, niin kyllähän se heti mieltä vapauttaa. Kyllä ja kännykästä ei lopu akut ja voi kuunnella radioa ja näin poispäin. Että erittäin mukavaa. Että vaikka monet sanoo, että mökille mennään, siellä ei kännyköitä ja sähköjuttuja tarvita, mutta jos sä et tarvi, niin sä et tarvi, mutta mä vaan tarvin. Kyllä se vaan näin on. Tämä oli yksi esimerkki. Toki rahalla saa ja hevosella pääsee. Mitä enemmän rahaa haluaa laittaa ja on varaa laittaa, niin tietysti nuo systeemit. Victroniltahan saa sellaisia isoja laitteistoja myös, missä on sitten kaikki systeemit, pelit ja vehkeet ja paneeliakin saa ostaa niin monta kappaletta kuin haluaa ja systeemit voi tehdä monella tapaa ja tässä oli yksi tapa.
Ja tää on ainakin helppo ja edullinen ja yksinkertainen ja nopea laittaa, että saa pientä sähköä, perussysteemit mökille. Että tämmönen. Kiitos kun katsoit tän videon ja nähdään ensi jaksossa.